Nyt ollaan täällä, arvatkaa missä. Ollaan nimittäin laivassa sähköautolla, eli todella vaarallisilla vesillä. Ja meillä on nyt tässä Markon kanssa ollaan menossa Viroon. Näin on. Haluatko kertoa, että mitä me ollaan tänne Viroon menossa katsomaan? Vai jätetäänkö salaisuuden? Ei, kun kerrotaan tässä jo vähän esimakua. Siis varsinaiset videot tulee sitten erikseen, että tämä on nyt tämmöinen matkakertomus ja vähän tiiseri noille varsinaisille koeajoille. No joo, eli ollaan menossa koeajamaan autoja, joita ei liiemmälti ole YouTubessa villissy eikä ylipäätänsä muutenkaan niin kuin Suomessa on nähty. Niin kuin asiaan kuuluu, niin mennään tietysti sähköhyötyajoneuvoilla, eli Mercedes E5, joka toimii huoltoautona. Eli tällaisella sähköautolla, että nyt meillä on ihan hyvin tavaratilaakin tuon sen verran. Kyllä, pimeä. nyt mahtuu kameralaukut kerrankin heittämällä kyyti. Mutta meillä on semmoiset harvinaiset pirssit nyt tuossa tulossa koeajoon kuin Maserati. Miten se oli? Cresale Folgore. Kyllä, eli Salama. Salama. Niin. Ja sitten iltapäivällä ehkä saadaan myös Rivian. Eli ei ihan perinteisiä sähkövispilöitä, vaan voisi ehkä sanoa, että nyt ollaan samppanjavispilöiden. Kyllä, eli nyt ollaan niin kuin todellisten asioiden äärellä, että voidaan ajatella, että näillä molemmilla koeajettavilla autoilla on omat markkinansa, pienet, mutta niin. Markkinat kuitenkin. Joo. Ja nyt kun tänne hypättiin tänne laivan kyytiin, niin meillehän annettiin tällaiset laput, missä, ja tietysti kun varattiin laivaakin, niin kysyttiin, että onko sähköauto, ja nyt tässä meidän tässä pysäköintikyltissä on tällainen sähköautokuva. Mietittiin vaan, että mikä tässä on se logiikka, koska ei meidän autot nyt erikseen ole täällä. Täällä on kaikkien muiden kanssa sekaisin sähköautotkin. Vai onko se tarkoituskin nimenomaan, että sähköautoja ei laiteta peräkkäin, että jos jotain sattuu, niin sitten ehkä vähän vähemmän palaa autoja, mutta todennäköisempäähän se on, että joku näistä polttiksista tässä vierellä syttyy palamaan. Niin, monta kertaa todennäköisempää, eikä jos ajattelee historiaa, niin eihän nyt laivoissa niin. Näitä autopaloja. Niin kyllä siis varmasti uutiskynnys ylitetään, jos polttiskin palaisi. Ihan varmasti laivassa. Mutta tästä matka jatkuu. Kohta päästään laivasta ulos ja sitten mennään tonne Maseratin suuntaan. Sähköt kotiin fossiilisilla ei paljon lämmitä, paitsi ilmastoa. Scanofficen aurinkopaneelit lämmittää mieltä ja lompakkoa. Vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikille muulle tärkeälle osoitteesta pohjantähti.fi/Keski-Suomi. Tuossa lukee, että pitäisi kiertää tuolta nurkan takaa. Siinähän on. No niin, mennään katsoa saadaanko avaimetkin vielä. Ei oo kovin iso. Ei oo kovin iso auto. Ei oo. Se on siis varmaan se makanin kokoinen. Niin on. No niin, päästiin perille. No niin, moi. Terve. Marres, no niin, terve. hienoa. Noin, että Folgore on meillä ulkona. Joo. Sitten aloitan tästä, että mä teen yhtenä teistä sen proksi, että se sitten myös ajaa. Että ajolupa, ajokortti onko? On. Niin, täällä on sitten polttisversio Gregalesta. Jos haluat, mä voin laittaa sen siihen. Joo, ilman muuta.
Mistä me lähdetään pois täältä? Mistä täältä pääsee pois? Jos mä en tiedä, Joo. Missä pitäisi jokinlaisen kortin? missä joo? Voi antaa 22 kilowattia. Joo. Ja sitten rapid charging on hänellä 150. 150. Joo. Yeah. Ja se on se huipputeho vai keskimäärin? Huippu, joo. Joo, sitten on 21 tuumaisen. Tämä tähän käy se lataaja, joka voi mennä 220. Aivan. Joo. Kyllä. Se oli magneeteilla siellä? Joo. Okei, toi oli hyvä. Tähän saa pari aikalaitaa, istumet saa alas tästä. Joo. Myös sisältää 12 volttia soketti on myös tässä ihan mukavasti. Saako vetokoukkua? Vetokoukku saa, Joo. mutta se on, jos mä oikein vain se 750 Kilo. pieni. Joo. Ja Joo. enemmän on mietitty, että sä laitat tähän pyörät jo. Joo. Koska se on Folgore, sitten että bronsit merkit on vakiona. Koska ja ulkontaa se, että jos on modena, sitten että merkit ovat vakiona mustaa. Aivan. Jos on GT sitten hopea, jos on trofeo sitten vähän punaista. Ja jos on Folgore, sitten on se bronx. Joo. Tämä, koska se on Folgore, oikeita nahkaa on tässä ja ratti. Aivan. Kaikki muut materiaalit ovat Econyl, joka on sitten toisella pottelit ja kaikki muut toisella kierroksella. Ja myös se, että jos haluat sitten nahkaa, voi olla myös kaikkialla, että se päivän lopussa on kuinka sinä sen auton laitat. Aivan. Myös se, että Maseratissa vakiovarusteessa tässä Folgoressa kaikki ne screenit, adaptive cruisit, valojen automaatikka, kaikki on aina vakiona jo sisällä. Että Maserati kysyy niitä tärkeitä asioita, mikä väriset jarrut, mikä stitching pitäisi olla. Noin kuinka 110 vuotta vanhaisessa italialaisessa luxury-autossa pitäisi olla. Aivan. Joo, se on täyssähköinen, mutta se ei anna sulle yhten pedaalin ajo. Että sä aina ajat kuin bensa-autolla, että itse jarruta. Myös aina tulee kaiuttimeistä vähän ääntä, että sä ymmärtäisit, että sä ajat. Myös se, että passengerilla olisi se aina kysymys, että mikä ajokone se on? Onko se nyt sakka tai bensa? Mikä moottori? Löytyykö Frankkia? Löytyykö tavaratilaa? Ei ole. Koska tässä korissa voi olla myös se 2-litrainen tai 3-litrainen bensa, sitten tähän ei ole laitettu jokinlaista tavaratilaa. Ja ulkonta se, että se on Folgore myös, että etugrill on vähän enemmän kiinnimpi kuin bensakonassa se olisi. Joo. Jarrua ja sitten sinistä nappulaa. Okei, siinä on käynnistys. Volume on tästä takana. Joo. Tässä sitten cruise control, mistä sä valitset, haluatko vain adaptiivista cruisea tai haluat myös ratin assistenttia. Tässä sitten drive mode, että alkaen on se aina GT, mitä on vähän pehmeämpi ja sinulla antaa 80% voimasta. Joo. Ja sitten jos laitat sportilla, sitten saat kaikki 100. Kasipedalin tunnetus on vähän enemmän sporttina. Tästä vaihtaat regenniä plussalla ja miinusella. Ja sitten jos se on sulla drivissa, sitten tässä tällä hetkellä on P, siellä on sitten D ja sitten jarru alas, D ja nyt tästä sitten D plus tai miinus, että kuinka paljon sitä regenniä tällä hetkellä annetaan. Laukanto, se induction, tässä sitten pari USB-porttia
kotimeny, myös Apple CarPlay, Android Auto ovat ilman lankaa ja tässä sitten ihan normaali hyvä mesta, missä saisi asioita laitella myös tässä. Joo. Jos tämä kello ei ole sinun tykkimpiä, sitten voi laittaa myös toista designia. Ja myös näytä se kompas tai pedals tai sitten kuinka paljon on sähköä sisällä. Jos haluat niitä, sitten seats ja tästä saa vähän muuttaa sitä. Ja temperatuuri noin ja myös ventilaatio. Joo. No, aina auto tai sitten myös voi käyttää niitä kuin nappuja. Rattilämmitys, istumen ja ventilation ja lämmitys. Että kaikki tässä alhammalla comfort screenillä. Joo. Ilmajousitus on Folgorella jo myös vakiona ja sitten tästä saa vaihtaa korkeusta. Ja jos laitat sen sport modin, sitten se menee suoraan aero yhteen, että vähän matalampaksi ja sitten vähän enemmän pelaamaan. Jos passenger haluaa muuttaa volyymiä sitten tästä, jos haluat nähdä kuinka menee voimaa etu tai takaa ja myös noin tai sitten jos pitäisi ottaa aikaa kuinka nopeasti menet sitten myös ne mahdollisuudet ovat tässä. Riittää jo. Ja electric vehicle alla jälleen kuinka tällä hetkellä sähkö liikkuu yhteen tai toisen suuntaan. Ja jos haluat suljaa... Ei ole ikkuna vaan luukku. On luukku, että voi avaa yhteen päin ja voi avaa myös toisen päin. Tässä on myös se 3 zonin klimatisointi, että takapenkillä myös saa vaihtaa temperatuuria ja lämmitysistumeilla on sisällä. Miten te näette tämän markkina täällä? Mikä on pääasiallinen kilpailija täällä? No, pääasiallinen kilpailija on Macan. Aivan. Että toisista noin paljon ei ole asiakkaat sanonut. Ja koska se on, että vanha Macan oli bensa-auto, uusi on sähköauto ja tämä voi olla noin sähkö kuinka bensa, niin että se pelaa vanhaiden kanssa ja uuden kanssa. Että ihan... No millaisen vastaanoton tämä on saanut? Kaikki ovat tykännyt sitä autosta, mutta no se on aina, että koska se Macan vain nyt tulee, että paljot ovat otanut, että haluavat myös kuolla Macanin ja sitten kuinka menemme eteenpäin. Mutta on kuinka Maseratilla aina, että jos Porsche tekee vuodessa suurten piirtein 300 000 autoa, Maserati tehty suurten piirtein 60 000 autoa, niin että meillä on paljon tekemistä promootioa, että ihmiset tiesivät, että tällainen auto on mahdollisuus ostaa. Kuinka humorilla voi sanoa, että ne koko ajavat Maseratia ei ole vielä tänään miettinyt, että pitäisi ajaa sähköllä, ja kuka ajaa sähköllä ei ole ikinä katsonut Maseratin suuntaan. Kyllä. Mutta tämä kyllä ei tämä ollenkaan paha hintainen. Ei, se on erittäin hyvä hintainen auto, josta ajatte, että tässä on tilaa, se näkyy kuin ihan oikea Maserati. Tässä on kaikki asiat ovat noin kuin pitäisi. Mutta se, jos sä olet luxury-markkinoilla, sitten se, että sulla on praktinen hyvä auto, ei ole aina se, mitä ihmiset haluavat. Ja tässä noita pieniä, hyvin tehty typeryksiä, kuinka ne samat isot metalliset regenin nappulat, ne ei ole tarpeellista, mutta ne antoivat sitä oikeaa fiilistä. Tässä on ihan oikea italialainen tuoksu, mutta onneksi, koska tämä on Stellantis Group, sitten tässä ei ole niitä
vanhoja italialaista idea, että joo, hyvä auto kesäksi, mutta muulla aikalla se pitäisi olla jossain korjaamossa. Ei, tämä on ihan normaali ikäpäivän auto ja tässä saa lapsiistumet sisälle, boksi kattolle ja kaikki muu, että ihan ikäpäivä hyvä auto. Mutta teemme allekirjoituksen ja sitten saatte mennä ajamaan. Tällä kertaa meillä onkin sitten vähän erilainen sähköauto. Tällaisia ei nimittäin montaa ole tässä lähiympäristössä. Täällä on nyt siis taas Tallinnassa ja nyt ollaan Rivianissa, mutta actually what Rivian is this? That's a R1S. So it's not a truck but a SUV. That's SUV. That's like 7-seater. Okay. Rivian has two main models. Yeah. It's one is like a truck. But this is SUV. And how long have you had it? I've had it, I think, from March or something. Okay. Yeah. But actually, I was one of the first to order it from online. And, Okay. When it came out, it seemed like a car to have. Yeah. Because I was driving at that time the Mercedes GLS, and I wanted, and it was like 3 years or more back, and I saw that all the world is going to be electric. You know, at that time, and now all those bubbles have bursted. But so is this your first EV? That's my first EV. Yeah. But now I have two because it took so long to arrive. Then I thought maybe I'm not going to get it. Maybe the Rivian is not able to make those cars at all, or we're going to make too few or so. So I ordered also the Mercedes EQS SUV. Yeah. So I have both now, and I can compare those two. So it's kind of like the first one I ordered, but actually I started to drive the Mercedes EQS before that. Because I'm so excited about this car, I forgot to ask, who are you? So my name is Kaupo. and I'm a television producer. Okay. So this is familiar with. Yeah, I feel. I can see that you are familiar with the camera, so it's no problem. But anyways, it's a great car. But how would you compare EQS and this one? So for the Mercedes EQS, I was disappointed because of the size. Yeah. Because I also ordered that one when it was 24 hours out and on the web to order, and I ordered it, and I thought it's gonna be like electric GLS. Okay, and but size-wise, it's a smaller car. Yeah. It's not the same size. The third row is a joke there. Okay. Here the third row is like in GLS, like a normal. Yeah. You can sit like normally. So you would say that this is more like a proper SUV. Proper 7-seater SUV. Yeah. And what is the tech specs for this one? Is it a four-motor? Yes, that's a quad motor, and it's the Adventure package, which is the most powerful version of that. But yeah, I'm not really technical guy. Okay, for the cars. No problem. I can find that. I only know this one, and it was really a shock when I first kilometer I drove it. It's really powerful. It goes in 3 seconds. It goes to 100. Yeah. And it really does. And and it's a big car. It's a proper SUV. What is your experience so far? It's your first EV or after? There are some things that I don't like. But I know that it's more like software based. How to say? Compared it to the Mercedes, it's a little bit noisier. It's EQS is definitely like the S-Class. You know, it's very quiet, very luxurious. This is more rough, but this I also like because it's a work car. You don't have to worry like what can happen or it's a really car that I like. I like it. Yeah. I like it. There's some small software things that
they're gonna be sold. But in Estonia, you can really order this, or did you order this from US? This is ordered from US. I had one And then imported. Estonian company helped me. One car sale company helped me to register this. Okay. It's this like the special registration, yeah. But yeah. Okay. It's totally legal. I can show you some things maybe. Okay. So this is just like it's a adventure car, and when you go camping, you wanna have some special perks. Yeah. You have. It's a bass speaker, but you have like a battery speaker, a really good one with a really good bass sensor. Okay, and that's integrated. Yeah, that's integrated. Yeah, that's a really nice speaker. Yeah, actually, I ordered it with a tent. It's the only car in the world that roof tent. Or? Yeah. You can order a special 3-person roof tent. Yeah. With a ladder. But it would have taken even more time to arrive. Okay. So I said, okay, send the car. And like here. When you go camping and you have to have the flashlight. Okay. There's a built-in flashlight, so. Like Skoda has an umbrella there, but here we have a. Yeah, Rolls-Royce has an umbrella, I think. Yeah. This one has a flashlight. Yeah. The clearance difference it makes. It's really big. So you can test it. You can test it. It's 12 inches, which is 30 centimeters. Yeah. Yeah. So it's huge. Tailgate is two sides or two? Yeah, it's 2 parts. Yeah, 2 parts. Yeah, it's 2 parts. So for work-wise, and it's really high compared to any other SUV. This. I think it's right now. It's in a high position also. Yeah. But it lowers and it kneels. The car kneels also, so it goes much lower also. Yeah. Yeah, you can see that the third row is like a normal third row, and the right. And there's a front too. And there's a front. I'm going to show you the front one. It's a really. I haven't used it as it's meant to be, but it's actually meant to be as a cooler also. Yeah. You can put it on full ice. Yeah. You remove this. It's a 300-liter beer bucket. Yeah. You know? Right. Because the water goes away there, and you can fill it with ice, with beer, champagne. And that's a really nice thing. And if you want to wave to someone, I think it's the only car that you can wave with a hood. Oh, really? Yeah. When you're at the red light, so at the red light you can say hi, hello, like that. So that you have some beer or champagne there. Yeah. You can offer beer for pedestrians. Adapter. Oh, right. Okay. For the fast one. I want like this. Yeah. And then it charges really fast. It's like 200 kilowatts. Really? Yeah. Have you tried that? Yeah. So you can also use Tesla superchargers here? I haven't tried that one. Okay. Excellent. Yeah. Thank you very very much. interesting car. Lähdetäänkö me heti? Nyt on vähän eri meininki. No nyt ollaan jännän äärellä. No niin, nyt on sateinen päivä Tallinnassa vietetty ja on ollut kyllä aika ikimuistoinen päivä. Että sulle tää oli ehkä sellainen, voisiko sanoa pyhiinvaellus? No Maseratin osalta voi sanoa, mutta kyllä Rivian oli, niin kuin, se oli täysin uusi tuttavuus ja yllätti positiivisesti, pakko sanoa. Maseratin osalta täytyy sanoa, niin kuin totesikin jo, että kyllä siinä niin kuin on lupauksia uudelle nousulle. Että ehkä se on niin, että perinnevalmistaja myöskin voi niin kuin saavuttaa kunniakkaan tulevaisuuden sähköautorintamalla. Että minusta erittäin kypsä ensimmäiseksi sähköautoksi tuollaiselle toimijalle. Niin jos ajattelee, että ne on nyt ehkä, mitä sanois, 4-5 vuotta siitä ihan ekasta aallosta perässä, että ne on nyt niin kuin toisessa aallossa, mutta tuote on kyllä aika kohdallaan. Joo, ja siis se niin kuin... Niin, esimerkiksi se, että kun olet paljon ajanut Stellantiksen autolla, niin ei se käyttöliittymä aina yhtä sujuvaa ollut. Ei ole, kyllä toi oli ihan eri luokkaa. Että toi toimi tosi smoothisti ja sitä paitsi niin sehän tuntui jopa pieneltä autolta. Siis, niin. että se oli ajettavuudeltaan hyvin semmoinen niin kuin kevyt tai sellainen kulunta sanotaan käyttääkseni, niin sillä voi saavuttaa SU-rintamalla tällaista dynaamista
Niin. ajo. Ja varmaan nyt siitä sitten, niin kuin tuossa Maserati-kauppias sanokin, niin kun se on Stellantis, niin sieltä tulee sitten Alfa Romeo ja Jeep. Joo. Kyllä Stellantis tekee kovaa työtä. Ehdottomasti. Ja voi olla näistä perinnevalmistajista yksi niistä, joka selviää tästä hommasta. Kyllä. Ja Rivian oli, täytyy sanoa, että se oli suuri mysteeri ja ikinä en ollut edes nähnyt autoa livenä. Että se oli niin kuin ihan uusi tuttavuus. Ja sanotaan, että vakuuttavaa jälkeä on kyllä. Että on. Tämähän oli nyt, me aloitettiin huipulta. Tämä oli tämä R1S ja 4-moottorinen vielä, eli 1025 hevosvoimaa. Kyllä. Ja large battery unit, eli siis mitä siinä oli? 145 kilowattituntia. Mutta ei mulla kyllä ollut sellainen olo oikeastaan siinä, koska että kun siinä Maseratis, kun se moottoriääni kuuluu, niin se vähän niin kuin koko ajan houkutteli, no paina nyt vähän sit kaasua. Ei mulla kyllä Rivianissa ollut sellainen. Ei ollut niin. Musta tuntuu, että mulle riittäisi pari moottoria vähemmänkin Rivianista. Niin. Ihan semmoinen pirkkamallikin. Niin siitähän on tulossa, tai tullut jo R2. Pienempi. Niin, pienempi. Niin, että on vahvat merkit. Jotenkin se laatu kyllä vakuutti, että se oli paljon parempi laatuinen kuin Tesla. Kyllä. Monilta osin. Joo, ehdottomasti. Ja kumpikaan auto ei nitissyt eikä natissu, vaan ajettiin aika huonokuntoisia teitä. Rivianin osalta se kulutus, niin se jos se olisi sanotaan nyt vaikka teoreettisesti 30 kilowattia, niin onko se nyt paha tällaisena möhkällä? No ei se kyllä ole, koska kyllä se EQS-kin taitaa se SUVin vielä sen verran. Ja EV9 Kia, niin 27 vei silloin siellä FLTP. Niin. Et se on ei se kaukana ei siitä ole. Niin. Toi autohan on myynnissä, se Rivian. Joo. Niin siinä nyt mietitään se, että kun se nyt ei ole kuitenkaan Euroopan tuontimalli, niin sit siinä tarvii se adapteri siihen pikalataukseen. Joo. Ja monta muutakin juttua varmaan, missä sitten tulee se vastaan, että se ei ole. Joo, pitkälle pääsee, mutta sitten jos alat hidaslataamaan tuommoista 145 kilowattitunnin akkua, niin siinä niin kuin Lapin matkalle tulee vähän pituutta lisää. Niin no. Et se ei siihen ihan täydellisesti sovi, mutta mä luulen, että tuollaisen auton niin kuin ostajaportfoliossa se ei ole ratkaiseva tekijä. Niin. Että ehkä Lappiin mennään sille jollain muulla autolla. Niin, se voi olla tai lennetään. Niin, että kyllä tuommoisen 465 kilsaa tai mitä se sanoo, että se menee, niin onhan se nyt ihan riittävä. Kaiken kaikkiaan vaikuttava päivä. Mutta nyt me onneksi päästiin sitten taas tänne näin on. Mercedeksen. Kyllä, eli vaihdevipu on oikealla ja tuulilasin pyyhkimet ja vakionopeussäädin on vasemmalla ja niillä mennään ja se on tuttua ja turvallista ja niin toimivaa. Ja paljon meillä on vielä puolakkua jäljellä? Meillä on nyt jäljellä 60% suunnilleen, että me päästäisiin semmonen ehkä noin 160 kilsaa. Joo. No mutta nythän me lähdetään sitten tuonne satamaan ja otetaan lasti kyytiin ja kyllä. Painellaan takaisin Suomeen. Kyllä. Lahjat tai tuliaiset tulee. Hei, kiitos paljon kun järjestit tämän matkan. Kiitos itsellesi. Oli kyllä kiva. Näitä on ilo tehdä ja näitähän tehdään ainoastaan sen takia, että saadaan katselijoille sisältöä, joka kenties kiinnostaa heitäkin. Tää on yksisuuntainen. Mut hei, tää oli tällainen lyhyt matkaraporttivideo. Pitkät videot on siis tulossa, niin käy tilaamassa kanavaa ja käy kommentoimassa niiltä nyt ensipurasuja, ensimmäiset kuvat Rivianista ja Maseratista näytti. Palaamme pian varsinaisten koeajojen pari. Pöi pöi! Moi moi!